Jes, meillä on täällä naislaskija Siv Knudsen. Tervetuloa Kalajoelle. Mitkä fiilikset on nyt täällä upeissa maisemissa olla viimeinkin? No kiitos, kiitos vaan. Täällä on kyllä mahdottoman kiva olla. Hyvät puitteet ja tosi kiva päästä laskemaan. Ja aurinko paistaa, eli kaikki hyvin. Yes. Sulla oli tällainen rekisteröitynyt yhdistys, Project of Winters Finland. Haluatko kertoa tästä vähän tarkemmin? No ehdottomasti haluan. Eli siis se on tämmöinen Jenkeistä lähtösi oleva liike, jonka tarkoituksena on nimenomaan kerätä kaikki talviurheilun parissa toimivat ihmiset ja yritykset yhdessä taistelemaan ilmastonmuutosta vastaan. Okei, okay, yes, eli hyvällä asialla ollaan täällä onneksi. Ja teillä oli vielä naislumilautailijoiden tiimistä leffa tulossa. Haluatko siitäkin vielä vähän kertoa lisää, että mikäs tää leffajuttu nyt on oikein? No totta kai. Eli meillä on semmoinen hassutteluporukka kuin Piruliina. Ja me ollaan tällä tyttöporukalla, meitä on about 6 mimmiä siinä enemmän ja vähemmän messissä, niin kuvattu leffaa. Ja nyt tuossa just tuli 2 päivää sitten saatiin teaseri pihalle ja sitten syksyllä tulee leffa ulos, että okay, sitä fiilistellessä. Okei, okay, mahtava kuulla sitä odotellessa. Ja hei, kerpa vielä, millä sä tykität tänään? Mikä on sun vahvuutesi näyttää kyntes tässä kisassa? No kyllä meikä enemmän reililaskija, että on ihan sikahauska päästä tänään vähän neppailemaan näitä reilejä. Ja tässä on ollut kuukauden tauko kaikilla, että toivottavasti ehkä ne jostain takaraivosta tulee ne temput vielä. Mutta pääsee, että pääsee laskemaan pitämään hauskaa, niin yes, se on kivaa. Yes. Kiitoksia, pidetään kivaa.